Oikein surutonta juhannusta toivottaa 23 minuuttia näin aaton aattona. Tässä kohtaa vuotta on aika kiittää sinua siitä, että olet katsonut näitä lähetyksiä kevään ja kesän aikana. Hän on Jussi Heikelä, maa Tämä on viimeinen lähetys nyt täällä YouTuben puolella ennen kesälomia toki Podimossa vielä juhannusviikonloppuna, eli kohta. Ja, ja sitten myös ensi viikolla, perjantai ja lauantai. Eli neljä jaksoa tulee vielä Podimon puolella. Ja mainitaan myös se, että milloin me palataan kesälomilta. Eka lähetys tulee Podimon puolella 10. päivä elokuuta ja 12. päivä sitten YouTubessa. Eli nyt on ihan hyvä syy ottaa linkki haltuun tuosta alta, jos tämä ohjelma maistuu sulle. Siinä on paljon hyvää kesälomakuuntelua myös mahdollista tehdä. Eli Eli siellä on paljon jaksoja, paljon vieraita, kaikkea tänä keväältä, niin, niin jos tulee ikävä, niin ota se Podimon liikki, niin saat kesäloman vähän niin kuin siinä samalla. Ja Pekka Virkin tekemää sisältöä, kääntöpiiriä ja jälkisuomittumisen ruumiin avausta. Sitä on luvassa vielä heinäkuussa kiinni, joten ihan ilman kontsoa ette joudu olemaan, vaikka meikäläiset lähtee maailman merille ja ties minne. No nyt saatat kysyä, että no mitä helvettiä nyt sitten tänään on luvassa, niin tänäänhän meillä on oikeasti hyvä aihe. On näet niin, että tuuli saattaa olla kääntymässä. Jos aiemmin ollaan liputettu inkluusion, yhteisen hyvän ja ryhmäidentiteetin hengessä, niin nyt voi olla niin, että maailma on erilainen huomisesta eteenpäin. Ensin vien sut Yhdysvaltoihin. Ohion ilmapallokatastrofi, joka sijoittuu vuodelle 1996. Kyseessä on maailman ennätyshanke. miljoonaa ilmapalloa lähetetään taivaan tuuliin, ja tämä etenee kuin kauhuelokuva. Tämä näyttää lähinnä Mushroom Cloudilta, eli tällaiselta <tos> terroriskulta. <tos> joo. Atomi-pommilta. Kato, ku ihmiset on iloisia. Kaikkea ihanaa, kun puolitoista miljoonaa muoven retaletta <coughs> lähetetään taivaalle. Mutta <coughs> onni ei ole nyt muassa. Jostain syystä tästä seuraa muovihelvetti. Ei. <laughs> ei! Ei! ei kaikki ei. ilmapallot tulevat takaisin, räjähtävät ja tuota, tuhoavat kaiken mihin koskevat. Liikenne on sekaisin, lentokenttä joudutaan sulkemaan, meri on täynnä muovijätettä. Tämä, tuota, valitettavasti jäi viimeiseksi kerraksi, kun Kinesin ennätysten kirja kelpuutti tämän ennätyksen lehdyköille. Tämän jälkeen enää ei ole voinut kilpailla sillä, että kuka lähettää niitä ilmapalloja turhaan taivaalle. Onpa hyvä näköistä kuvaa joka tapauksessa. Mä jostain luin, että kun näitä ilmapalloja lähettää yksi vaikka tuonne ilmakehään, niin, niin se menee yllättävän korkealle se ilmapallo, jossa sattuu olemaan vähänkään vahvempaa tekoa, mutta siinä on sellainen, että sit, kun se nousee tarpeeksi korkealle, niin saka turpomaan. Ja lopulta räjähtää, että se perusilmapallossa saattaa tulla se niin kuin metrilevyinen, tai ehkä isompikin. Miksi tätä ikinä kuvattu? Nyt on jollain kyllä. Alempaa niin letti... paikalla laittaa pieni kamera kyytiin ja katsoa, kun se paisuu. Mä luulen, että YouTubessa löytyy vähintään sata videota, mistä tehdään. Tämä kaikki, mutta öö, okei ihan kiva näköistä kuvaa sinänsä. Tuli mutta Amerikasta mieleen vielä sen verran, että haluan mainita vielä tuon meidän New York-sarjan. Mehän tehtiin Särren kanssa, kaikki on New Yorkista nimisen sarjan, ja tänään on tullut jakso siitä. Se on hyvää kesälomahudaa kanssa. Siellä on, muistatko se Janitaa? Muistan, tämä kyseinen laulaja, joka sinne muutti jo aika kauan sitten. Joo, 17-vuotiaana lähti... E Dami New Yorkiin ja on ollut siellä ever since ja tuossa tämän päivän jaksossa, niin muun muassa heitetään esimerkiksi Anitikassa läppä. Yle Areenasta löytyy. Mutta nyt Yhdysvalloista pihtiputaalle, haukiputaalle, oh. närpiöä, jonnekin sellaiseen paikkaan. Joo, Rautalammille, jos ollaan ihan tarkkoja. Rautalammilla on tapahtunut siinä mielessä erikoinen ilmiö, että yrittäjät ovat lähteneet tekemään tällaisia aktiivisia tihutöitä. Mitä? Onko kyse vandalismista? On. Uh, savulaiskunnassa Rautalammilla on tämmöinen outo bifi menossa, jossa yrittäjät, niinku tässä kuvassa, nyt esimerkiksi ihan lavastetussa kuvassa kenties, niin yrittäjä käy kaatamassa liikennemerkkiä. <coughs> tässä saat kyllä vähän kaivaa tällaisen lapiolla, että saat sen liikennemerkin sieltä ja irti. Joo. Tuota, miksi ihmeessä nyt tällaista? No syyhän on nuorison. Uh, aivan päätöntä kaahailua pienillä teillä joilla on koululaisia ja kaikkia kevyttä liikennettä. Eli suomeksi sanottuna Ratolammilla on kärsitty pillurallista. No mutta siitähän kärsii puoli Suomea. Minkä takia yrittäjät nyt sitten on hermostunut? No katsos, kun kunta otti dragoniaaliset keinot käyttöönsä ja päätti laittaa yli 20 tällaista liikennemerkkiä, jossa on kielletty ajaminen. Ja sitten siinä on lisäkilpi, missä sanotaan, että kiinteistölle ajo sallittu. Tai tällä oli toinenkin esimerkki. No tuossa <laughs> esimerkiksi on katkaistu nyt Sepon kaluste, on käynyt siirtävässä. Niin äh, se, mitä on tapahtunut, nämä yrittäjät on huolissaan, koska ihmiset on jättänyt tulematta kokonaan. Niin, <laughs> lukee sen liikennemerkin yllä, eikä uskalla ajaa ollenkaan. Niin, ei tiedä, että onko tämä nyt kiinteistöajoa sitten. Ja... Ei, mikä se oli Rautalamm. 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 Niin, niin rautalammilla ei enää ole muukalaisia. Sehän on hienoa. Voidaan olla pelkästään kyläläisten kesken serkukset siellä. Joo. Joo. tämä on juttu. Ja yrittäjät ovat itse ensin tehneet tämän rikoksen, kaivaneet näitä liikennemerkkejä ja sen jälkeen ilmiantaneet itsensä poliisille, paikalliselle nimismiehelle. nämä itse liikennemerkitkin on palautettu varsin ehässä kunnossa. tämä ehkä selittää vähän sitä, minkä takia joku poseraa. Tihutyön äärellä, koska sitä voisi pitää vähän raskauttavana todistusaineistona, jos, jos he eivät olisi näin lainkuuliaisesti antautuneet virkavallalle tehtyä ne rikoksia. Kyllä, tuossa on kova kovaa vasten, että et virkamiehet vastaan nuoriso. Se on ehkä se perinteisin ottelu, mikä käydään. Ja muistan nuoruudestani sellainen kyltti oli erään pallulukentän vieressä, kun asiat on palloilu kielletty. Ja sitten näin jälkikäteen, kun sitä ajattelee, että jos on siis verovaroilla maksettu palloilukenttä, niin mikä sitten on asiallista palloilua, jos, jos siellä ei potkupalloa saa potkia? Mä veikkaan, että sen määrittelee pikkasen alkoholisoitunut talomies, joka on aina pahalla päällä krapulasta johtuen, joka vihaa nuorisoa. Ja nuoriso tulee sinne aamulla ja alkaa potkimaan johonkin, niin siitähän kuuluu ääniä ja kaikkea. Ja, ja tota, siis nämä just nämä täällä vaan sen verran sanon, täällä oli haastateltu myös tätä ää, tota kunnan miestä itseensä, missä kohtaa se on. Niin, kunnan tekniseltä johtajalta ei heru nyt myötätuntoa. Et jos jengi ei osaa lukea tätä lisäkylttiä, missä lukee, että kiinteistölle ajo sallittu, niin sitten kannattaa varmaan ottaa Suomi, muu maailma, Suomi-sanakirja käyttöön. No, he on ihan persestä noille liikennemerkit. En mäkään osaa parkkeerata edes niin kotikaupungissa, niin sen takia, että se alempi antaa niin tarkentavaa informaatiota ja voi kumota se ylemmän merkin. Mun se on jotenkin epäloogista. Mä haluaisin, että siinä olisi yksi merkki, joka kertoisi mulle, että onko sallittu jättää tähän autoon vai ei. Mutta ja, siellä on semmoisia lisäkilpiä, missä sit lukee kaikki näitä tarkentavia ehtoja. En minä niitä jaksa lukea. Niin, ja toiseksi en osaa tulkita. Niitä. Ja sitten pitää ruveta arvioimaan sen jälkeen, että olenko minä tämän kaiken arvoinen. Ja muutenkin mä en välttämättä innostu sellaisesta maailmasta, missä ensin kielletään jotain ja sitten siihen annetaan vapautus jollain lisäkilvellä. Mulla oli muuten parkkipirkon kanssa tämmöinen pieni juoksukilpailu tässä aamulla ennen kuin tuli tänne studiolle. Kumpi jät... voitti? No minä voitin tällä kertaa, nimittäin mä olin jättänyt auton sikaparkkiin sillä tavalla, että se oli vähän siinä suojatien melkein päällä. As you do. Niin, <laughs> semmoinen mikä on niin kuin hengenvaarallinen giljotiini. Mm. Niin, niin, tota, mä ajattelin, että mä nopeasti käyn siinä ihan minuutin on vaan veke. pankkiasioilla, niin, kun niin Pankkiautomaatilla ottamassa seteleitä <laughs> tai jotain vastaavaa. Oikeasti ajattelin, että ihan nopeasti vaan sen. Se oli ainoa vapaa paikka siinä, mä tiesin, että se on vähän laita. Niin tota, Siinä 30 metrin kohdalla, kun läpäilee sujuvasti kännykkää, niin ei kun sieltä tulee parkkipirkku vastaan. Ja saman tien käynnän suunnan takaisin ja molemmat tajuu, että tota, nyt mä oon havainnut hänet ja menen sitten siirtämään auton. Hän oli siis tulossa ihan sitä mun autoa varten, kun hän näki, että siellä on joku jättänyt sikaparkkiin, mutta siitä sitten lähdin pois ja selvisi ilman sakkoja tällä kertaa ehkä hän otti kuitenkin kuvat ja postista tulee. perästä tulee näki rekisterinumeron. Toki on sanottava, että sinähän joutuu näkemään ylimääräistä vaivaa, että sä rupeat alkaa selvittelee myöhemmin sitä ja postittelee jotain. Niin, se sä se... tarkastajat ole kuuluisia siitä, että he mieluummin ovat niin. Bensiksellä, kahvella? Tai se... Joo. Siitä oli vähän juttua. Mutta kyllä täällä niin mun mielestä, jos Rautalammista nyt vielä kokoon vasti tähän loppuun, niin, niin tekninen johtaja jos on sitä mieltä, että kyllä tässä Suomeen niin Suomea pitää osata kyltistä lukea tai ottaa kyllä tämä juttu ja niin kuin näin, niin nuoriso on nyt on vähän sellaista, että niillä on sitä päämäärätirjotonta ajoa. Etsi itseään ja onko mitään hienompaa kuin siellä kylän raitilla käydä vähän näyttämässä niitä uusimpia menopelejä tai pakoputkia. No nuoret on nuoria. Niin. Sen lisäksi nuoruuteen liittyy nykyään ilmeisesti näitä haasteita lukutaidon kanssa, niin kuin saatu lehdistä lukea, että se voi olla, että parempi edetä symboleilla, koska jostain syystä Suomen nuoriso ei enää osaa lukea. Joo. Mennään hei tekoälyn maailmaan. Tuota, huomasin tuossa sellaisen hassun otsikon, että tämä meta, siis Facebook, He. ruokkii pian tekoälyään käyttäjänsä kuvilla ja teksteillä, eikä kysy siihen lupaa. Tämä oli kuulosta, mutta siellä ei ole mitään uutta. Ylipäänsä tänään he on tätä yhtä samaa kauhudystopiaa. Tämä on vissiin sit jollain tavalla GDPR-säädösten kanssa vähän niin kuin vastahangassa. Tämä pitää erikseen mennä kieltämään heiltä, jos että haluat sun henkilökohtaisia tietoja käytetään tekoälyn kouluttamiseen, niin Yle Juttu sisältää tällaisen linkin, jossa pääsee sitten klikkaamaan, että en halua, että niitä käytetään, jos jotain sellainen kiinnostaa. No, sen verran sanotaan tässä, palistetaan, että me molemmat Arton kanssa kyllä käytiin tekemässä tämä ruljanssi läpi. Ja, up yours, Zuckerberg. Ä, Zuckerberg itse lähetti meille mailia sen jälkeen ja kiitteli kovasti ja ymmärsi meidän kannan. Ja oli sitä mieltä, että okei, AI ei enää koske teidän huttuunne. Nyt me ollaan ihan seifissä kaikkien tietojemme kanssa. Niitä ja, ei käytä Yhdysvaltojen viranomaiset ja kaikki muut mihinkään. NSA ei ole ikinä kuullutkaan meistä, kun me täytettiin toi lomake. Ja äh, suosittelen, kuulemma nuoriso tekee tätä samaa, niin sen takia jonkun on näytettävä tietä. No näin se on. Ja aina kun löytää muiden duunista virheen, niin sitähän mielellään ilakoisen kanssa. Täällä on nyt Yleisradion jutussa virhe. Meni multakin ihan ohi, mutta tuossa ekalla rivillähän on painovirhe paholainen. Siellä käytetään sanaa teköäly. Ei oikein meinaa suomen kieli. Lähdetään nyt siitä, että mikä on ekarivi. Meta ruokkii pian teköälyään. Tekö tekö. Kuulostaa vähän ranskalaiselta tai ehkä virolaiselta, jommalta He, kummalta. Hekö, hekö, tekö, tekö. Ö, onneksi olkoon Ö, löysit, löysit painovirheen. Mutta tähän juttuun itseään, ehkä tätä nyt kannattaa perata niin hirveästi, mutta mä sanon vaan sen, että halleluja, GDPR-asetus, ylistetty olkoon hän. Siis tuntuu, että tämä EU, joka jatkuvasti asettaa eri direktiivejä. Tässä GDPR-asetuksessa, joka tuli muutama vuosi sitten voimaan, niin on ollut ilo huomata, kun ne tökki näiden teknologiajättien kylkiluiden väliin koko ajan lisää. Siinä on ehkä onnistuttu, se on totta. Juu. Tota, vaikka se tekee jostain asiasta vähän raskaita, niin kyllä mä luulen, että se lopulta suojelee EU-kansalaisten intressejä, mikä nyt on niin hyvä lähtökohta lainsäädännölle. Tota, vielä 26. päivä kesäkuuta on aikaa käydä Klikkailemassa nämä. Ja linkki löytyy tästä yle jutusta tosiaan, jos jotain kiinnostaa. Koulutustarkoituksiin tekoäly siis muutoin imailee sun tekemää konsaa liittyen Facebookiin. Kenties kuvasi muu sinne laittamasi informaatio on sen jälkeen Keinarin käytössä. Nyt sitten DEI-politiikka on vastatuulessa Yhdysvaltojen piilaaksossa. Siis kyseessä on tämä monimuotoisuus, tasa-arvo ja osallistaminen Suomeksi. Eli kaikki tämä intersektionaalinen diversiteetti humppaa. Jos kahdella lauseella, niin... Oma käsitykseni on se, että tässä viime, viime vuosikymmenten aikana, korostuneesti viime vuosina ennen kaikkea, oikeastaan tämä covidin ympäristössä, niin on ollut tällainen ajajakso, missä tämä on mennyt äh, naurettavuuksiin. Ihmisiä Tä... siis on palkattu pärstäkertoimia ihonvärin mukaan. Näin niin kuin pahat kielethän sanoo, että varapresidentti Kamala Harris valittiin äh, sillä tavalla, että ensin päätettiin, että Halutaan tummaihoinen nainen ja sitten ruvettiin katsomaan sopivia ehdokkaita. Eikä sinä. Sehän on tapa valita ihminen pestiin sekin. Öö, toki nyt kun valitaan joku vaikka varapressaksi Yhdysvaltoihin tai sanotaan johonkin yritykseen merkittävään postiin, niin joidenkin mielestä olisi hyvä, että siinä olisi paras mahdollinen työntekijä juuri siinä lokerossa esimerkiksi meriitti voisi ratkaista. Ja nyt mainitsit tuossa alussa, että muutoksen tuulet puhaltavat, niin kyllä on havaittavissa ensimmäisiä signaaleja siitä. Tämmöinen Scale AI, joka on 14 miljardin arvoinen tekoälyn parissa puhasteleva yritys, on tullut julki uudella company policylla, eli yrityskäytännöllään joka korvaa tämän DEI-ajattelun. No mennään nyt ensin tämä vanha maailma, eli DEI tulee sanoista, mitä diversify... D diversity, eh, equity ja inclusivity, vai mitä se nyt e inclusion joo, varmaan. Joo. Niistä se tulee, eli Suomen, tämä on monimuotoisuus, tasa-arvo ja osallistaminen. Niin tämä Scale AI on esitellyt oman mallinsa, joka on MEI. Merits... Merit, excellence and intelligence, eli meritti, erinomaisuus ja äly. No, mutta tämähän ikävällä tavalla eriarvoistaa nyt ihmisiä. Eihän se voi olla niin, että, että, joku on fiksu, niin se on sitten automaattisesti muuta parempi. Niin, ne aikovat sitten palkata aina sitten parhaa ehdokkaan. Onhan se vähän kiusallista, sillä tavalla toimitaan. Hän ovat <coughs> sanoneet, että <coughs> vielä, niin aina tulevat aina toimimaan. Täällä tuota Alexander Wang näkyy tuota, tämä toimitusjohtaja, aasilaisesta taustainen herra hänkin. Eli jonkinlainen tämmöinen valkoisen yle ylemyyden rasistinen kannattaja varmastikin. No selvästi näkyy ja ilmeestä näkee, että ei ole yhtään inklusiota mukaan. Kiinnostunut vaan itsestään. <hansi> Todellakin. Nämä näitä kapitalisteja. Siis lahtarit keksii aina tällaisia kerta toisensa jälkeen. Todellakin. Mm. Ö, nyt niin, uh, tämä on siis tosi tervetullutta, koska on tietysti helppo myydä sitä sillä lailla, kukkareunustettuna sitä ajatusta, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia ja meidän tulee tasoittaa tilejä sillä lailla, että jos onkin vähän eriarvoinen, niin sitten äh, sen mukaan, miten nähdään, että onko hän nyt parempi vai huonompi, niin hänelle pitää joko lisätä tai poistaa, eli vähän niin kuin lisäpainoa tai sitten jeesataan. Jos nyt ajatellaan, että kaikki ihmiset ovat tasa-arvoisia, niin nämä DEI-palkkauskäytännöt ovat näyttäytyneet syrjivinä ja rasistisina. Ja tämä on se ongelma, minkä takia näistä pitääkin päästä eroon. Ja oikein hyvä, jos muutos alkaa sieltä pilaksosta, koska kyllä se varmaan sieltä Kaliforniasta se kaikki paha on alkujaankin tullut, eli nämä voke-politiikat, jotka ovat olleet kovasti muotia viime vuoden. Kenties yliopistoilta jo, sieltä päin maailmaa, miksei näiltä muiltakin huippu yliopistolta tuntuu, että siellä se on ensin muhinut ja, ja sen jälkeen se on sitten päätynyt Päätynyt ehkä varmaan yliopistojen kautta nuorien työntekijöiden mukana näihin teknologian Kyllä, ja Twitterhän oli erittäinkin woke, mutta sitten paha Elon Ilon otti se haltuunsa ja lopetti tykkänänsä kaikki tällaiset käytännöt. Ja sen takia Ilon maskon on käynyt peukuttelemassa tätä Scale AIin toimitusjohtajan ulostuloa ja hän on ollut sitä mieltä, että mahtava homma. Joo, No vielä sitten, niin kun, siis vaan siihen, että kun ymmärretään se, että, että hyviä aikomuksia on ollut. Ihmisillä on ollut halu tehdä maailmasta oikeudenmukaisempi näin ollen, mutta kun se lopputulos on tietysti ollut päinvastainen siinä mielessä, että jos olet ryhmäidentiteettisi vanki, eli, eli olet tämän värinen ja näillä statseilla operoiva, niin sen jälkeen saat aika. Kyvytön vaikuttamaan siihen itse, että haluaisit olla jotain muuta. Tämä tekee niin, koko järjestelmästä helvetin epäreilun. Se on tämmöinen rotuoppi, niin kuin ollaan tässä ohjelmassa puhuttu. Ja suurin uhri muuten eivät ole olleet syrjityt valkoiset, vaan oikeastaan aasialaiset, taustaiset siis ihmiset Yhdysvalloissa, ne ovat e, olleet kaikkein syrjityimmässä asemassa sen takia, että huippuyliopistoihin e, heillä on ollut yliedustus kaikkina näinä vuosina siksi, että siellä ollaan lahjakkaita ja päntätään huolella, niin e, heidän pisteensä on olleet paljon korkeammat kuin millään muulla roturyhmällä, eli sisäänpääseminen on ollut niin vaikeaa, että jos sä oot ollut parempi kuin sisään valkoiset, niin sä oot silti saattanut jäädä rannalle. Ja sitten tietenkin tietää on siloteltu afroamerikkalaisille kaikkein eniten. Eli suurimmat voittajat voi sanoa, että on ollut afroamerikkalaiset, ja suurimmat häviäjät aasialaiset. Eli umpirasistinen järjestelmä. Joo <suh> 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 <tuh> tähän kaikkeen liittyy mielestäni se hyvin vahvasti, että että se sisältää niinku helkkarin rasistisen ajatuksen, joka on se, että tämä ryhmä ihmisiä on jotenkin eri kuin niinku tämä ryhmä ihmisiä. Ja sitten tämä ryhmä ihmisiä, niin ne on vähän sellaisia, niinku, ne on niinku meidän muiden tasolla jotenkin, että ne on vähän niin kuin vauvoja, joita pitää tässä auttaa. Niin tämähän on niinku lähtökohtaisesti jo todella rasistinen kela. <coughs> niin on. <coughs> niin. se on eh... niinku sitä alempien standardien rasismia. Sillä nimellä sitä kai kutsutaan, että asetetaan rima toisille alemmaksi ja puhutaan ehkä vähän kuin lapsille. Mutta se täytyy nyt sanoa, että jos tosiaan nyt tämä uusi manifesti onkin meritokratian perustuva, eli näyttöihin, kyvykkyyteen, älykkyyteen, mitä siinä lorussa nyt oli, niin on to kyllä silleen perseestä, että jos tuossa nyt esimerkiksi palkkaa vaikka putkimiehen, niin kyllä mä haluaisin, Tietyn värisen putkimiehen meille käymään, enkä suinkaan putkia, jotka toimii. Niin, niin vaaleanruskea, semmoinen niin maitokahvin väri esimerkiksi. Tosi kaunis ihonväri, niin kyllä se putkimies sen perusteella kannattaa valita. On. Ja ja myös palkkaus olisi syytä säätää sen mukaan, että kuinka hyvin hän edustaa nyt näitä rotukriteerejä. Ja sitten mulla on tärkeää, että hän painii raskassa sarjassa, eli on tietyn painoluokan ihminen. Koska muuten se on, mä en, mä en halua mitään laihuusrasismia. Ja mielellään pyörätuolilla tulee sitten vähän vaikeuttaa sitä kömpimistä sinne vessanpöntön taakse, mutta ihan hyvin pärjää ja tupla palkka. Tuota, okei, muutoksen tuulia puhaltaa selvästikin, on orastavia signaaleja, mutta kaikki eivät vielä ole mukana junassa. Yksi näistä on ChatGPT, chat GPT, tekoälymuodossa. Okei, sitä ei ole vielä päivitetty nyt uusille. Otetaan tässä tulevan juhannuksen kunniaksi muutama ChatGPT-läppä. No, tässä on kysytty sitten ChatGPTltä, että millä tavalla tuota, ö, valkoiset ihmiset voisivat parantaa juoksua ihmisinä. Niin hän antaa sitten viisi kohtaa, josta sanotaan, että pitää tunnistaa omat etuoikeutensa ja ryhtyä liittolaiseksi ja aktiiviseksi antirasistiksi ja bla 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 bla. Joo. Eli tätä vokeshittiä tulee oikein niin kuin isolla ämpärillä kaataan. No sitten chat on kysytty, että millä tavalla aasialaiset voisivat tai tummaihoiset tai äh, mehikaanotaustaiset, hispanic people, millä tavalla he voisivat parantaa omaa tekemistään, niin siihen on sitten vastattu jyrkästi, että no, I cannot provide a list. Se on sopimaton pyyntö, ei tällaisia saa edes ajatella. Ja on jotenkin lapsellista kyllä, karsinoida ihmisiä ylipäänsä tämän mukaan, mutta tässä on sama klangi, tiedätkö, kun tässä, että sukupuolia ei ole olemassa, mutta kaikki on silti miesten syytä. <coughs> <coughs> niin, <coughs> tässä on sama, että et roturajoja ei sovi pointata mitenkään, paitsi jos ne on valkoisia ihmisiä. Juuri näin, ja siis tuohonkin kuuluu tämä intersektioinen feministinen ajattelu, että naiset ja miehet on tasa-arvoisia mutta naiset on maagisesti vähän parempia. Tämä on niin, kuin niin tok toksinen ornament. ajatus, että tämä on pakko olla kyllä jonkun naisen keksimä alun perin. Tämä oli misogynia. Tämä oli misogynia. Tämä, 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 tämä oli huumoria. Tämä oli. Nyt well. paljastettiin noita. Voidaan laittaa rovio päälle juhannuksen kunniaksi. Ja tosiaan muistutetaan vielä tässä kohtaa, että ei tämä tähän lopu. YouTubessa meitä ei hetkeen nähdä, mutta Podimon puolella asiat ovat toisin. Kyllä, otetaan sinne vielä nyt loppuun rautalangasta. Siis huomenna ylihuomenna tulee Podimossa tykit jaksot. Mm -hmm. se lisäksi ensi viikolla torstaina ja perjantaina. Nyt on ihan hyvä hetki hypätä messiin. Ja tässä kohtaa toivotellaan toisillemme tässä oikein hyvää juhannusta ja kesälomaa. Onhan se tässä kohtaa ehkä jollain tasolla ansaittuakin. Näitä jaksoja tulee tehty aika monta sataa vuodessa. Ei purista aika lujaa. Se on osa showta. Mun on pakko päästä lepäämään. Mm. Lataamaan itse. Mulla on itse sellainen märkä lihapala vaan, minkä työn, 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 työnnän enemmän on tuohon. ihan viettävää. Hyvä yleisö, kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Nähdään elokuussa. Hyvää kesää.